Moi. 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 Puhu mun puhelimella. Moi. Soi. Aha. Mä teen tästä YouTubea. Minä teen tästä YouTubea. Mä olen operatori. Äläkä yksittäin tapaa mua. No mun on pakko tappaa sut jossain Viimeisenä. Tai sit jos sä kerrot musta niin Bigille, niin sitten mä tapan sut heti. Joo, miten mä voin kertoa? Sulla on chatti auki. Mä en osaa käyttää chattia. No sun pitää viedä hiiri tohon. Okei, mutta mä en kerro susta, Jimi, jos sä et Hienoa. tapaa mua. Hienoa. Paitsi viimeisenä. Ja mulla on sitten karhurauta jo. Jimi, että mun koneesta, kun mun on pakko hakea sinne lattuun. Että Mikki ei tapaa. Mä kuolin eka! Oh shit! Eli peli loppu. Miks peli loppuu? Mä kuolin. Katokko mua?